Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Viime kerralla tutustuimme Daavidin kaupungin eli Jerusalemin varhaiseen historiaan ja siihen tehtävään, joka tällä kaupungilla on Jumalan suunnitelmassa. Tällä kertaa jatkamme Jerusalemin suurimman arkeologisen kaivauksen äärellä. Katsomme, mitä Jerusalemissa tapahtui ennen Jeesuksen ensimmäistä tuloa ja miten nämä tapahtumat ovat toistumassa nyt ennen Jeesuksen toista tuloa. Tämä Givati Parking Lot -kaivaus sijaitsee Daavidin kaupungin länsireunalla heti Temppelivuoren eteläpuolella. Koska uutta asutusta on rakennettu vanhan päälle, tämän entisen parkkipaikan alta on kaivettu esiin jo monta kerrostumaa Jerusalemin historiaa. Jokainen esiin kaivettu kerros on sitten kuvattu ja poistettu, jotta on päästy kaivamaan esiin varhaisempaa historiaa. Nyt noin 10 vuotta kaivausten aloittamisen jälkeen on näkyvissä, miltä Daavidin kaupungin länsireuna näytti ennen Jeesuksen ensimmäistä tuloa. Raamatussa Danielin kirja puolestaan kertoi hämmästyttävän tarkasti etukäteen Jeesuksen ensimmäistä tuloa edeltävät poliittiset tapahtumat. Jerusalem on suuren kuninkaan kaupunki, joka on olemassa Messias Jeesusta varten. Se on kaupunki, jonka Jumala on valmistanut hänen pelastussuunnitelmansa näyttämöksi. Messiaan tulo on koko Jerusalemin historian punainen lanka. Jumala ei hylännyt kaupunkiaan, vaikka hän lähetti Juudan pakkosiirtolaisuuteen Babyloniin ja antoi Babylonin armeijan polttaa Jerusalemin ja tuhota temppelin vuonna 586 ennen Kristusta. Nuori Daniel oli ensimmäisiä Jerusalemista Babyloniin vietyjä pakkosiirtolaisia. Media-Persian valloitettua Babylonin Daniel huomasi kirjoituksista Jumalan puhuneen, että Jerusalem oli oleva raunioina 70 vuotta. Danielin rukoillessa sitten Jerusalemin puolesta Jumala lähetti enkeli Gabrielin kertomaan hänelle, että Messias on tulossa, ja sen takia juutalaiset palaavat Jerusalemiin ja kaupunki rakennetaan uudelleen. Tiedä ja käsitä siitä ajasta, jolloin tuli sana, että Jerusalem on jälleen rakennettava, kuluu voideltuun ruhtinaaseen asti 7 viikkoa ja 62 viikkoa. Kaupunki jälleen rakennetaan toreineen ja vallihautoineen, mutta keskellä ahtaita aikoja. Siinä vaiheessa, kun ensimmäiset juutalaiset olivat palaamassa pakkosiirtolaisuudesta takaisin Jerusalemiin, Jumala näytti siis Danielille ällistyttävän tarkasti, millaisia asioita maailmassa tulee tapahtumaan ennen Messiaan tuloa. Viimeiset 400 vuotta ennen Jeesuksen tuloa Jumala oli sitten hiljaa, mutta tapahtumien etenemistä pystyi seuraamaan Jumalan Danielille antamasta ilmestyksestä, joka alkaa näin. Minä ilmoitan sinulle totuuden. Katso, vielä nousee Persiassa 3 kuningasta ja 4. rikastuu kaikkia muita rikkaammaksi. Kun hän on vahvistunut rikkautensa avulla, hän panee liikkeelle kaiken voimansa Jaavanin valtakuntaa vastaan. Sitten nousee sankarikuningas, joka hallitsee suurella vallalla ja tekee mitä tahtoo. Tämä Jumalan Danielille näyttämä sankarikuningas oli Kreikan Aleksanteri Suuri. Hän sai Jerusalemin valtaansa vuonna 332 ennen Kristusta ja teki sopimuksen jerusalemilaisten kanssa. He saivat itse päättää kaupunkinsa asioista, jos vain maksaisivat veroa kreikkalaisille ja olisivat heille lojaaleja. Jerusalemilaiset suostuivat tähän. Aleksanteri Suuri kuoli vain 30-vuotiaana ja jätti jälkeensä poliittisen kaaoksen.
Danielin kirjan profetia kuvasi senkin jo tarkasti edeltä käsin. Mutta kun hän on noussut valtaan, hänen valtakuntansa hajoaa ja jakaantuu neljään taivaan tuuleen. Se ei siirry hänen jälkeläisilleen, eikä ole sellainen kuin hänen hallitessaan. Ei, vaan hänen valtakuntansa revitään hajalle ja se joutuu muille, ei hänen jälkeläisilleen. Aleksanteri Suuren valtakunta siis hajosi Danielin kirjan ennustusten mukaisesti neljään osaan. Danielin kirja jatkaa sitten profetoimalla tarkasti näistä kahden, eli pohjoisen ja etelän kuninkaiden valtataistelusta, koska ne koskettivat Jerusalemia. Pohjoisen kuningas hallitsi Antiokiasta käsin Seleudikien dynastiaa ja etelän kuningas Egyptin Aleksandriasta käsin Ptolemaiosten valtakuntaa. Jerusalem jäi siis näiden keskenään kiistelevien valtakuntien raja-alueelle ja myös juutalaiset itse olivat jakautuneet Seleudikien ja Ptolemaiosten tukijoihin. Vuonna 198 ennen Kristusta tämä kädenvääntö päättyi pohjoisen kuninkaan Antiokus III eli Seleudikien voittoon. Kreikan kieli ja kulttuuri oli alkanut vähitellen saada valtaa Jerusalemissa sen jälkeen, kun se oli tehnyt sopimuksen Aleksanteri Suuren kanssa ja ollut yli 100 vuotta keskenään taistelevien kreikkalaisten hallitsijoiden alaisuudessa. Juutalaisista osa kannatti tätä kreikkalaistumiskehitystä ja osa vastusti sitä. Merkittävä käänne tässä Jerusalemin kreikkalaistumisessa tapahtui vuonna 175 ennen Kristusta, jolloin Seleudikien kuninkaaksi tuli Antiokus IV, joka käytti lisänimeä Epifanes. Epifanes tarkoitti jumalallista ilmentymää. Antiokus Epifanes otti asiakseen kreikkalaistaa Jumalan kansan. Kreikkalaistamisen ensimmäinen vaihe toteutui juutalaisen yhteisön sisältä käsin. Antiokus Epifaneen tullessa valtaan Jerusalemin temppelin ylipappina toimi Onias III, joka suhtautui kreikkalaistamiseen kielteisesti. Hänen nuorempi veljensä Jaason sen sijaan suhtautui kreikkalaistamiseen myönteisesti ja lahjoi Antiokus Epifaneen antamaan ylipapin paikan hänelle. Ylipapin asemasta käsin Jaason alkoi sitten aktiivisesti edistää Jerusalemin kreikkalaistamista. Näiden Euroopassa sijainneiden esikuvien mukaisesti hän rakennutti myös Jerusalemin urheilukoulun eli gymnasiumin ja kreikkalaisen kasvatuksen laitoksen eli Efebeionin. Kreikkalaiseen kasvatusympäristöön kuuluivat myös epäjumalien kuvat, uskonnolliset seremoniat ja näihin liittyvät uhrit. Kreikkalaisuuden ytimessä on humanismi, eli ihmisen ihailu ja korottaminen. Siksi kreikkalainen vaikutus pyrkii aina kääntämään ihmiset elävän Jumalan ympäriltä ihmisen ympärille. Kreikkalaisen ajattelun omaksuneet asettavat siksi ihmisjärjen Jumalan sanan yläpuolelle. Urheilu ja ihmisten välinen kilpailu oli myös osa kreikkalaista ihmisen ihailua. Urheilukilpailut oli usein yhdistetty pakanallisiin juhliin. Urheilukoulun eli gymnasiumin nimi tulee kreikan sanasta gymnos, joka tarkoittaa alastonta. Nuoret miehet urheilivat alasti ja siksi myös homoseksuaalinen kanssakäyminen oli tavallista. Siihen suhtauduttiin kreikkalaisessa kulttuurissa myönteisesti. Raamatussa sen sijaan homoseksuaalinen suhde on kauhistus ja alastomuus merkitsee häpeää. Kreikkalainen alastoman ihmisruumiin julkinen ihailu merkitsi juutalaisille vakavia kompromisseja suhteessa Raamatun sanaan. Toinen makkabealaiskirja kertoo ylipappi Jaasonin toimista näin. Niinpä hän rakennutti urheilukoulun tahallaan aivan linnan juurelle ja sai meidän ylhäisimmät nuorukaisemme
kantamaan kreikkalaista urheilupäähinettä. Ja sellaisen vallan saavutti kreikkalaisuus ja muukalaisten tapojen omaksuminen jumalattoman ja ylimmäiseksi papiksi aivan sopimattoman Jaasonin tavattoman julkeuden tähden, etteivät papit enää halunneet toimittaa alttaripalvelusta, vaan halveksuen temppeliä ja välittämättä uhreista kiiruhtivat harjoituskentälle ollaksensa mukana lainvastaisissa kilpailuissa niin pian kuin kehoitus kiekonheittoon oli annettu. Sille, mitä isät olivat kunnioittaneet, he eivät antaneet mitään arvoa, mutta kreikkalaisten kunnianosoituksia he pitivät erinomaisen kauniina. Antiochus Epifanes asetti sitten ylipappi Jaasonin tilalle vielä radikaalimmin kreikkalaisuutta tukeneen ylipappi Menelauksen. Ylipappien rohkaisemana yhä useammat Jumalan kansaan kuuluvat omaksuivat kreikkalaiset tavat, vaikka se johti ristiriitaan Jumalan sanan kanssa. Antiochus Epifanes tunnetaan historian selkeimpänä kuvana antikristuksesta, ja hänen tapansa toimia auttaa tunnistamaan myös Jeesuksen paluuta edeltävän antikristuksen toimintatapoja. Kun kreikkalaistuminen oli pappien myötävaikutuksella saanut paljon valtaa Jumalan kansan keskuudessa, Antiochus Epifanes hyökkäsi suoraan temppeliä vastaan. Paluumatkalla sotaretkeltä Egyptistä Antiochus Epifanes ryösti Jerusalemin temppelin ja tappoi suuren määrän juutalaisia. Hän rakennutti myös vahvan kreikkalaisen linnoituksen Jerusalemiin eli Daavidin kaupunkiin. Ensimmäinen makkabealaiskirja kertoo siitä näin. Daavidin kaupungin he varustivat suurella ja vahvalla muurilla ja vahvoilla torneilla, niin että siitä tuli heille linnoitus. Sitten he sijoittivat sinne syntistä väkeä, jumalattomia miehiä, jotka sinne linnoittautuivat. Ja he varasivat sinne aseita ja ruokatarpeita ja panivat sinne Jerusalemista keräämänsä saaliin. Siitä linnasta tuli suuri paula ja siitä tuli paikka, josta pyhäkköä väijyttiin, ja Israelin paha vastustaja kaikeksi ajaksi. Jerusalemin historiaa esiin kaivaneita arkeologeja on tähän asti askarruttanut, missä tämä kreikkalaisten linnoitus eli Akra on sijainnut. Givati-parkkipaikan kaivauksissa tehdyt Antiochus Epifaneen aikaiset löydöt sitten saivat arkeologit vakuuttuneiksi siitä, että tämän kreikkalaisen linnoituksen rauniot oli lopultakin löydetty. Puoli vuotta kestäneiden varmistusten jälkeen tieto löydöstä julkistettiin marraskuussa 2015. Arkeologi Doron Ben Ami on työskennellyt näillä kaivauksilla vuodesta 2007. Today we believe that after we analyze most of the remains that we can safely stand here in front of you and tell you that we are facing a real amazing discovery in the archaeology of Jerusalem. Linnoituksen raunioista on löytynyt suuri määrä esineitä, jotka kertovat sen kreikkalaisesta historiasta. Many coins, and we need to understand that these coins are dated precisely to the time between Antiochus the Fourth and Antiochus the Seventh. These are the coins that are related to these discoveries, and in numbers, you need to understand that these coins are quite rare in the archaeology of Jerusalem. We have them, but not in numbers. And slingshots, arrowheads that are typical to this precise timeline, including more handles that bears different impression, well known to us here, part of large jars that were part of the import, wine import here to the city of David. Linnoituksen muuri oli kalliojyrkänteen reunalla, josta oli jyrkkä pudotus alas laaksoon. 20 metriä leveän tornin alaosa on hyvin näkyvissä myöhemmin rakennetun muurin alla.
Akran linnoituksen tornit olivat silloisen laakson pohjasta mitattuna 60 metrin korkuisia. And this element that we call it a glacis, and you can see it there in the center of the excavation area. This rampart with this slanting layers of fill intentionally brought here are slanting towards the Turopeon Valley on this side of the hill. Elämäntyönsä kaivausten äärellä tehneelle Doron Ben Ammille löytö oli ainutlaatuinen. I can think about two types of discoveries that makes you brings you to a real excitement, not like all the other discoveries. One of them is these discoveries that at once come from the ground, you see them, you understand them, you are fascinated by it, and that's it. Other discoveries like this one, it took months. Everything was already exposed, but we haven't been able to see the real picture. And then suddenly, one day, we realize what we are facing. And trying to describe the emotions and the understanding and everything together, and once you realize what you are facing, this is something that never happened to me in my entire academic and professional life as an archaeologist. And I can tell you, 9 years, I'm part of a fascinating group excavating the largest site in Jerusalem. 9 years, many discoveries, each one of them is really important, unlike this one. Jo viime kerralla katsoimme, miten Raamattu yhdistää Jerusalemin esiin kaivamisen viimeisen sukupolven aikaan, joka suomeksi on käännetty epätarkasti tulevaksi polveksi. Siitä puhuu myös psalmi 102. Mutta sinä, Herra, hallitset iankaikkisesti. Sinun muistosi pysyy polvesta polveen. Nouse ja armahda Sionia, sillä aika on tehdä sille laupeus ja määrähetki on tullut. Sillä sen kivet ovat sinun palvelijoillesi rakkaat ja sen soraläjiä heidän on sääli. Silloin pakanat pelkäävät Herran nimeä ja kaikki maan kuninkaat sinun kunniaasi, kun Herra rakentaa Sionin ja ilmestyy kunniassansa. Kun hän kääntyy niiden rukouksen puoleen, jotka ovat kaikkensa menettäneet, eikä enää heidän rukoustansa hylkää. Tämä kirjoitettakoon tulevalle polvelle, ja kansa, joka vastedes luodaan, on kiittävä Herraa. Antikristuksen esikuva Antiochus Epiphanes oli siis rakentanut Daavidin kaupungin pohjoispäähän erittäin järeän linnoituksen, joka sijaitsi juuri temppelin sisäänkäynnin edessä ja teki vaikeaksi kulkemisen sen aikaisesta Jerusalemista Jumalan temppeliin. Kreikkalaisuuden linnoitus on taas Jumalan temppelin sisäänkäynnin edessä estämässä pääsyä Jumalan läsnäoloon. Tällä kertaa linnoituksessa asuu humanismia tukevia kristittyjä, jotka eivät kunnioita Raamatun arvovaltaa Jumalan sanana. Tämän linnoituksen rakentanut Antiochus Epiphanes oli siis esikuva antikristuksesta, joka korottaa itsensä Jumalan paikalle myös ennen Jeesuksen toista tulemista. Ylipappi Menelauksen tukema Antiochus lopulta sitten kielsi juutalaisia noudattamasta Jumalan heille antamaa lakia. Kuolemanrangaistuksen uhalla hän kielsi Raamatun kirjoitusten omistamisen, ympärileikkauksen ja sapatin vieton. Hän kielsi myös temppelin uhrit ja vaati pappeja uhraamaan epäjumalille. Hänen sotilaansa pystyttivät Zeuksen patsaan temppelivuorelle ja hän häpäisi Jumalan temppelin uhraamalla sian sen alttarilla. Jumala oli näyttänyt myös tämän jo Danielille. Hänen lähettämänsä sotajoukot tulevat ja häpäisevät pyhäkön ja linnoituksen. Lakkauttavat jokapäiväisen uhrin ja asettavat pyhäkköön hävityksen kauhistuksen. Antikristuksen esikuvan valtakuntaan ei sopinut usko Raamatun Jumalaan. Hänen tähtäimessään oli yksi hänen kontrolloimansa maailman uskonto. Ja kuningas antoi käskyn koko valtakunnallensa, että kaikkien oli oltava yksi kansa,
ja että jokaisen oli luovuttava omista tavoistansa. Ja kaikki pakanakansat alistuivat kuninkaan käskyyn. Myös moni israelilainen mielistyi hänen Jumalan palvelukseensa ja uhrasi epäjumalille ja saastutti sapatin. Ennen Messiaan saapumista tulee Messiaan vastustaja, jotta käy ilmi, ketkä oikeasti rakastavat Jumalaa. Antiochus Epifaneen aikana moni Jumalan kansaan kuuluneista vaihtoi vaivatta Raamatun Jumalan vallanpitäjien määräämään uskontoon. Kaikki juutalaiset eivät kuitenkaan suostuneet luopumaan liitosta Israelin Jumalan kanssa, ja siitä alkoi niin kutsuttu makkabealaiskapina. Sen aloitti hasmonialaisten sukuun kuulunut pappi Mattatias, ja se sai nimensä hänen pojastaan Juudaksesta, jota kutsuttiin Makkabeukseksi. Vaikka kaikki kansat, jotka ovat kuninkaan valtakunnan alueella, tottelevat häntä, luopuen kukin isiensä Jumalan palveluksesta ja alistuen hänen käskyihinsä, niin minä, minun poikani ja minun veljeni, me tahdomme vaeltaa isiemme liitossa. Pois se, että luopuisimme laista ja sen säädöksistä. Kuninkaan lakia me emme tottele, emmekä poikkea Jumalan palveluksestamme, emme oikealle, emmekä vasemmalle. Mattatias ja hänen poikansa keräsivät sitten noin 3000 miehen joukon, joka Jumalan avulla kukisti Seleudikien armeijan 2 vuodessa. Makkabealaiset puhdistivat Jerusalemin temppelin vuonna 165 ennen Kristusta ja palauttivat Jumalan palveluksen. Sen muistona juutalaiset viettävät yhä edelleen vuosittain Hanukka-juhlaa, jonka aikana Uusi testamentti kertoo myös Jeesuksen vierailleen Jerusalemissa. Makkabealaisten eli hasmonealaisten hallinnassa Juuda saavutti itsenäisyyden, jota kesti noin 80 vuotta. Vaikka he saivat Juudean ja temppelin hallintaansa, kreikkalainen linnoitus jäi kuitenkin vielä kiusaksi Jerusalemiin yli 80 vuodeksi. Ensimmäinen makkabealaiskirja kertoo siitä näin. Mutta linnassa olijat estivät israelilaisia pääsemästä miltään puolelta pyhäkköön ja koettivat yhä aikaansaada vahinkoa ja tukea pakanoilta. The people, not Jews probably, that live in this location where we are standing now, could see the surrounding, could see the temple dominated this part, and for more than 20 years they were the ones who did not let a real Hasmonean rule over the city of Jerusalem until, and now I'm changing my head from archaeologist to historian, 141 BCE. This was the time when the Acre fortress opened their gates. After 3 years of siege, at the end, they were forced to open the gates, and another chapter in the history of Jerusalem came to its end. Akran sijainti antoi arkeologeille myös tarkan käsityksen Jerusalemin kehityksestä siihen aikaan. The next chapter in the history of Jerusalem after this fortress was taken by the Hasmonean, you need to understand, ignore everything here. There was nothing there, just a hill. This is the eastern hill in Jerusalem, the city of David, and there's the western hill. It was outside the boundaries of Jerusalem in the time of the second century, the beginning of the second century, once this Hasmonean took over. Settlement spread to the other side, and it is also reflected in our finding here. For instance, this building there is dated to the Hasmonean. It signifies the beginning of this settlement pattern over the western hill all the way to the western side of the city. Akran nyt löytynyt läntinen reuna auttaa hahmottamaan myös, miten aikaisemmin Daavidin kaupungin itäreunalta löytyneet muurit liittyvät Antiochus Epifaneen rakennuttamaan linnoitukseen. Now we can see if this is the hill, this is our fortification line, on the other side there is another fortification line, and now the upper part of the hill is occupied by a fortress which
all left from this fortress is remaining of fortification system. Complex one, very interesting, and it helps us understand how come this fortress was not easily taken by the Hasmonean. Jos jumalallisena kuninkaana itseään pitänyt Antiochus Epifanes olisi onnistunut kreikkalaistamaan juutalaiset, Jeesuksella ei olisi ollut niitä, jotka odottivat häntä ja hänen kuningaskuntaansa. Antiochus Epifaneen suunnitelma ei onnistunut, koska Jumalan kansan jäännös piti kiinni Jumalan liitosta ja hänen sanastaan. Tulossa oleva antikristus pyrkii jälleen kreikkalaistamaan ne, jotka odottavat Jeesuksen tuloa. Kreikkalainen ihmisviisaudesta lähtevä ajattelu on jo päässyt sisältä käsin kristikuntaan ja painostus Jumalan sanasta kiinni pitäviä kristittyjä kohtaan kasvaa koko ajan. Antikristus pyrkii Antiokuksen tavoin olemaan jumalallinen kuningas ja yhdistämään kaikki kansat yhden hänen mukaansa toimivan uskonnon alle. Kreikkalaistumisesta alkanut kehitys pyrkii jälleen siihen, että ei olisi niitä, jotka nyt odottavat Jeesusta ja hänen kuningaskuntansa tuloa. Koska Jumala on valinnut temppelivuoren omaksi asuinpaikakseen, siitä käydään tämän maailmanajan viimeinen taistelu. Seuraavalla kerralla olemme sen äärellä. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Isä siitä jäännöksestä, joka läpi historian on ollut sinulle uskollinen. Vahvista omiasi myös tulevina päivinä pysymään uskollisena sinulle ja sinun sanallesi. Kiitos siitä, että kun Jeesus palaa kuninkaana, häntä odottaa maan päällä uskollinen morsian. Jeesuksen nimessä, aamen. Kuningaskunnan tuuliohjelmien tuotantoa voit myös tukea taloudellisesti. Se käy helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 euroa. Voit antaa lahjoituksesi myös suoraan pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.